Rukan koululaisilla on mahdollisuus saada Ruka-pyhä kausikortit ilmaiseksi osallistumalla Rukan koulun laskettelukerhoon. Meille tämä mahdollisuus suodaan jo kolmatta kertaa. Rukan laskettelukeskuksen laskettelukortit kaikille tarjoaa Rukan suksivuokraan. Mä oon ihan paikallinen alkuasukas, jos näin voi sanoa, ja oon ihan pienestä pitäen käynyt mäessä sekä suksilla että laudalla. Tässä on tietysti aika montakin pointtia. Meillä on pitkä perinne jo kummikoulu yhteistyöstä jo ihan 10 vuosien takaa. Ja sitten tietysti se, että tämmöinen liikuntahanke lähtee käyntiin, niin se oli meillekin niinku oiva mahdollisuus saada tarjota nuorille ja lapsille semmoinen mahdollisuus, niin ei välttämättä muuton ehkä pystyisi. Lasketteluharrastukseen kuuluu myös hyvä ruoka, jonka Rukalla tarjoaa lukuiset ravintolat ja pikaruokalat. Rukalla on etälukevat hissiportit. Jokaisella hissiasemalla on ylä- ja ala-asema, joilla kaikilla on oma hissipoika, joka valvoo ja auttaa laskijoita. Laskettelurinteet ja hissit huolletaan jokaisen päivän jälkeen. Tunturin päältä näkee upeat maisemat joka suuntaan. Meillä on melkein 200 Rukakoulun oppilasta saanut harrastaa tämän 3-vuotisen hankkeen myötä laskettelukerhoa, ja se on aivan niin kuin ainutlaatuista Suomessa, ja vois toivoa, että muihinkin hiihtokeskuksiin, missä on kouluja lähistöllä, niin voisi tämän tyyppistä toimintaa harjoittaa, että kaikki tässä tavallaan niin kuin voittaa. Ilman tätä moni lapsi jäisi laskettelun riemusta paitsi.